mulla oli Instagramissa sellainen juttu, että aloitanko vloggauksen, sellainen kuva varmaan kuukausi sitten. Ja sinne tuli kamalasti niitä, joo, aloita vaan. Ja sitten yksi oli, että älä aloita. Ja joten aloitan kumminkin, koska oli vain yksi. Ja no, mä kerron nyt jotain itsestäni. Eli mä oon 12. Mä en nyt tiedä mitä mä viittä näytän, mutta 12 kumminkin. Ja sitten huhtikuussa 13. Eli se 002. Ja aurinko häikäisee. Ja mulla on 2 veljeä, äiti ja iskä, ja sitten kavereita on liuta. Ja sitten koulu on, enpäs kerro, mutta koulu on kumminkin ihan jees. Ja niin, en mä nyt tiedä mitä muuta mä kertoisin. Mä olen Ding Donger, elikkä idolini on Krista Siegfried. Joo, se on aika ihana ihminen. Ja sitten olen myös Kiururer, eli Tiia Kiurun fani. Se on kans kiva, ei kannata olla ennakkoluuloja, jos ei tunne. Mutta ehkä tämä video oli nyt tässä, koska tää oli vaan joku tällainen aloituspätkähkö ja näin. Joten kysykääkö multa kysymyksiä, jos huvittaa kysyä jotain olennaista. Mutta